Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Kansanedustaja Petri Honkonen, keskustapuolue, vaatii, etteivät alaikäisten lasten kesätyöansiot vaikuttaisi huoltajien saamaan toimeentulotuen perusosaan. Honkonen kertoi maanantaina, että kerää nimiä lakialoitteeseen, jossa esitetään lakia muutettavaksi näin. Honkosen tavoitteena on kerätä aloitteeseen yli 100 nimeä. Hän sanoo, on epäoikeudenmukaista, että muutenkin heikossa asemassa olevat perheet kärsivät lasten reippaudesta ja ahkeruudesta. Se antaa väärän kuvan myös kesätyöhaluisille lapsille, jos heidän pienten ansioidensa vuoksi vanhemmat joutuvat vaikeuksiin, Honkonen sanoo tiedotteessa. Toimeentulotukea saavien joukossa on perheitä, jotka ovat syrjäytymisvaarassa, Honkonen huomauttaa. Nyt on tietysti tärkeää, että kysytään Kelalta, mikä on käytäntö. On epäselvää, onko Honkonen kysynyt tai selvittänyt asiaa, mutta nyt kysytäänpäs Kelalta. Kelan etuuspäällikkö Marja-Leena Valkonen kertoo, siis hän kertoo sen, virkavelvollisuudella, hänen täytyy puhua silloin totta, että kyse on todella pienestä asiakasmäärästä, jota tilanne koskee. Alle 18-vuotiaan tuloina ei huomioida vähäisiä tuloja perustoimeentulotuessa. Kesätöiden tai muiden lyhytaikaista työskentelystä saatuja ansiotuloja ei huomioida, jos töiden kesto on alle 3 kuukautta. Eli tässä siis Honkonen oli väärässä, siis jos on kesätöissä alle 3 kuukautta, niin niitä ei huomioida näiden lasten tuloja. Tässä kun otetaan tätä perustoimeentulotukea määritellä. Alle 18-vuotiaan tulojen ottamisessa huomioon käytetään Valkosen mukaan kokonaisharkintaa ja sen tulee olla kohtuullista. Lapsen tilillä olevat varat otetaan huomioon vain hänen perusosansa ja muiden perusmenojensa määrään. Lapsella ei ole velvollisuutta elättää vanhempia tai sisaruksia. Eli kyllä Kela ilmeisesti on tämän asian aika lailla selvittänyt perusteellisesti ja siellä on nämä kohtuullistamissäännökset. Tämä on hyvin tärkeä asia panna merkille, että on hyvä, että puututaan epäkohtiin, mutta hyvin tärkeää olisi myöskin selvittää aina, että mikä se epäkohta on. Mä uskon, että sillä säästettäisiin monta vaivaa tässä maailmassa, kun paneuduttaisiin asioihin ja vasta sitten, kun ensin tutkitaan, niin sitten hutkitaan. Mutta joka tapauksessa kaikki tämmöisetkin asiat ovat tärkeitä selvitettäväksi. Kiitos teille, tilatkaa ihmeessä kanava, kommentoikaa ja peukutellaan myös. Kaikkea hyvää. Hei hei!